Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Blues runkosarjan viimeisessä kohtaamisessa. JYPille voittomaali. Laukauskisassa 3-2 ja liikkeelle Espoon Bluesin päävalmentaja Jyrki Ahon kommenteista. No, tosi tyytyväinen pitää olla tuohon pelin alkuun ennen kaikkea. Että on ollut vähän vaikeuksia noissa pelialuissa, niin nyt saatiin peli alku. Oli ihan hyvä. Sitten tietysti se peli fokus pikkasen aina hukkui tuossa pelin aikana. Että se ensimmäinen erä oli vähän semmoista, väärin sanoa, että open eyesia, mutta paljon paikkoja kuitenkin. Ja semmoista ainakin yleisöön menevää jääkiekkoa. Ja sitten tietysti toiseen erään niin se peli tarkeni, tuli niin kuin tarkemmaksi. Ja pystyttiin alivoimalla pitämään kuitenkin nuo numerot semmoisina, että siinä vähän huolestuttiin hetkellisesti. Kolmannen erän alku, JYPi tuli niin kovaa siihen, että niin me mennättiin vähän jäähän jalkoihin. Ja kuitenkin sitten ei tämä jääkiekossa tarvitse kuin se muutaman paikan, niin peli olikin tasan. Ja sitten jatkoaikahan oli niin sanotusti viihdettä, että paikkoja tuli molempiin päihin ja vähän vaihtopituudet pätki molempiin suuntiin. Että sitten rankkarikisassa niin ei saatu maalia aikaiseksi ja vastustaja teki hienon maalin siihen. Ja kokonaisuutena pitää olla tyytyväinen niin kuin tuohon meidän nuoren ryhmän pelaamiseen ja siihen, että he on pitänyt niin kuin tätä urheilua yllä ja niin kuin he voivat olla ylpeitä siitä, että Espoon Bluesi on pysynyt niin kuin pinnalla siinä positiivisella taistelulla ja sillä olemisella, mitä he ovat tuolla kaukalossa esittäneet. Siitä kuuluu kyllä iso kiitos tuolle joukkueelle ja tietysti pitää kiitos sanoa nyt noille faneillekin, ne varmaan huutaa vieläkin tuolla katsomossa, jos ei niitä ole heitetty pihalle sieltä hallista. Kiitoksia ja sitten kotijoukkue JYP ja Marko Virtanen. Kiitos. Joo, tasainen vauhdikas peli. Viihdettä koko rahaa eestä. Ihan koko skaala käytiin läpi. Ja no, meidän osalta me saatiin se tämän pelin tarkoitusperät käyttöön, eli päästiin tuomaan kaikille peliaikaa ja ettei tule pelaamattomuus liian pitkäksi. Pieniä kokeilujakin siellä oli semmoista tulevaisuuden varalla, jos jotain sattuu. Muun muassa Juuso Pulli veti tosiaan koko peli laita hyökkäjänä siellä. Että ei mitään, tasainen kiivas peli. Ja nyt on sitten runkosarja paketissa ja sitten alkaakin tosi pelit. Kiitos. Kiitos ja sitten kysymyksiä valmentajille. Otetaan Jykälle ensimmäinen, niin kuinka pitkän ulospuhalluksen tässä nyt saa tehdä, kun homma oli viimein tässä? Eiköhän se siinä ollut sitten, että ei tässä nyt mennään Espooseen ja sitten alkaa tietynlainen arki. Kyllähän tässä lomalle pääsee, että se on niin kuin omituista. Ei tässä tähän aikaan on ennen lomalle lähettykään, että mutta on siinä jotakin hyvää, pääsee toteuttamaan jotakin semmoista, mistä on haaveillut, että pääsee jotakin semmoista uutta näkemään tuossa sitten vähän tätä maailmaa, että se on tietysti semmoinen mukava puoli tässä muussa kurjuudessa. Kiitoksia. Sitten Veltsulle runkosarja tuli pakettiin. Jos tekisit sellaisen tiivistyksen siitä, että mitä on tarvinnut ja mitenkä tyytyväinen tähän hetkiseen matkaan, mikä tässä nyt on joukkue taittanut, niin mitä voisit kertoa? Joo, monennäköisiä kokemuksia on saatu. Ensin jää alkukaudesta mieleen se meidän kova loukkaantumissuma, mitä ihan ennennäkemätön 10-12 ukkoa telakalla kahden kuukauden ajan, ei minkään hetkittäinen vaan. Ja siitä pysyttiin selviämään, roikkumaan, saamaan pisteitä sieltä, pisteitä täältä ja pysyttiin tuossa sarjataulukossa mukana ja sen jälkeen erittäin hyvä jakso, voitokas jakso, millä noustiin sitten tuonne ihan kärkikahinoihin ja tämä loppu sitten tiukkoja pelejä. Pelillinen identiteetti meillä on selvä ja se on löytynyt. Niihin on sillä lailla tyytyväinen ja tuossa pieni suvanto vaihdettu maalinteon kanssa. Ja niitäkin kokemuksia tarvitaan. Se on ihan selvä, että niitäkin hetkiä tulee välillä. Nyt sitten kuitenkin, jos katsotaan nämä viimeiset pelit, niin
Tepsiä vastaan 6 maalia ja Kärppiä vastaan 4 maalia. Ja mä uskon, että me ollaan niin kuin valmiina kaiken kaikkiaan. Ja 4. sija, se oli meillä kotietu, 4 joukkoa oli tavoite ja se saavutettiin. Ja se on äärimmäisen kova tavoite, se oli meille kova tavoite. Melkein voisin sanoa, että se on kelle tahansa tässä sarjassa kova tavoite. Ja se mahdollistaa sen, että ei tarvi liian kaukaa takamatkalta lähteä noihin playoffeihin. Ja niin kuin sanoin, nyt alkaa sitten tosipelit. Tosipelit alkavat, JYPin valmistautuminen, niin varmaan vapaa viikonloppu luvassa, sen jälkeen kokoontuminen. Mitkä ne asiat, mitä lähdetään vielä terävöittämään ennen kuin ollaan lopullisesti valmiita sitten Saipaa vastaan? No, niin kuin sanoit, ensin huilataan ja sitten maanantaina ruvetaan harjoittelemaan taas, pidetään palaveria ja ruvetaan lähestyä Saipaa sitten, muistelemaan, minkälaisia ne pelit on. Ja lähinnä se menee tuonne erikoistilannepuolelle ja niitä käydään ja viilataan tietenkin, skautataan Saipaa vielä vähän tarkemmin, mitä tähän asti. Että sitten vaan perjantaina ollaan valmiita, kun kiekko putoaa. Onko odotettavissa, että tuolloin myös nykyinen sairastupa, niin ainakin alkaa pikkusen sitten sieltäkin ukkoja palautumaan, kun tosipelit alkaa? No joo, en mä hirveästi usko, että meillä tämänhetkisen tilanteen mukaan se, mikä ongelma tulee olemaan. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Niitä kun ei ole, toivotetaan Jyrki Aholle ja Bluesille hyvää kotimatkaa. Kiitoksia tästä kaudesta. Niin siellähän se nykyisin vissiin Espoon Bluesi sitten majailee tästä eteenpäin mahdollisesti. Runkosarja, se on paketoitu. 2 jyppelaajaa vielä lehdistötilaisuudessa mukana, Juuso Pulli ja Mikko Salmio, lehdistötilaisuudessa hetken kuluttua. Ja lehdistötilaisuus jatkuu nyt 2 jyppelurin kanssa, Mikko Salmio ja Juuso Pulli. No, aika mielenkiintoinen runkosarjan päätösottelu nähtiin tässä. 2 hyvin erilaista saakaa tuli tietyllä tavalla päätökseensä tämän kauden osalta. Jos lähdetään Juuso sun kanssa liikkeelle, niin runkosarja, 60 peliä paketoitu, jatkoaikavoitto. Miltä tämä kausi on tuntunut? No, ollut niin rikkonainen kausi itsellä kyllä, että vähän tuntui, että se loppui aika nopeasti. Toisaalta oli kyllä pitkät kuukaudet olla siinä välissä pois, mutta sitten kun pääsi hyvin takaisin juoneen pikkuhiljaa, siitä rupesi kräppeli tuntumaan ja minuutteja ja sitä kautta onnistumisia ja itseluottamusta, niin kyllä tässä ollaan valmiita playereja. No, tänään koko peli laita hyökkäjänä, miltä se toi tontti maistui? Helkkari hauskaa oli. Ja hapoille meni. Ei mene pakkina noin hapoille. No, nousko niinku respekti Mikiä ja muita kohtaa laiturin tontille? No kyllä se ekan 10 jälkeen mä katsoin taululle, että ei hitto jaksanko mä tätä ollenkaan, että kovaa touhuu tää laiturit, että mitä ne tekee kesällä verrattuna meihin pakkeihin, mutta kyllä se sitten siitä alkoi luonnistua. No, sieltä syöttöpiste kuitenkin napahti varsin mallikkaasti Mikin 2-1 osumaa. Joo, siihen Jotsu laittoi hyvän norsun ja olin menossa ja ampumassa jo lämäriä, mutta sitten Mikin huusi niin hito lujaa siitä, että oli pakko syöttää. Mutta mehän ollaan Mikin kanssa vanha tutkapari tuolta Mestisajolta 3 vuoden takaa, että ennenkin pelattu samassa ketjussa. Joo, kyllä sen huomasi ja näki. Miki, meillä on ollut aina tässä kauden aikana välillä semmoinen pikku traditio, että ollaan käyty ennen peliä tuolla huollon kopissa valitsemassa se maila. Mulla on ollut aika hyvä tätsi tämän kauden aikana siihen, ja tänään oli taas oikea mailavalinta ja maali tuli. Kyllä, se on jännä juttu kyllä. Se on kuin magic man. Että ei siitä sen kummempaa. Ihan hyvä traditio. Kyllä, 10 kaappia. Tuli tällä kaudella, eli sovitaanko ensi kaudella, että mä valitsen vähän useamminkin sen mailla, kuin vaan 10 pelissä? Joo, kyllä se tietysti itsellä oli se iso rajapyykki ja merkkipaalu, mitä sitten jossain vaiheessa lähdin tähtäämään. Ja kyllä se hienolta tuntui saavuttaa sitten siinä viime viikolla. Ja tänään tuli sitten 1 lisää ja maaleja aina kiva tehdä. Ja sellainen. No, yksi ehkä vielä isompi rajapyykki oli pisteiden valossa sun suuren lapsuuden idolin ja varmaan henkisen idolin ja jonkunlaisen oppi-isän ylittäminen runkosarjan pisteiden valossa. Eli Ässissä oleva järkelemäinen puolustaja Mikko Viitanen on tehnyt runkosarjassa parhaimmalla kaudellaan 24 pistettä, mitä tietyllä tavalla pitää ihmetellä.
itsekin, että miten se on ylipäätänsä ollut mahdollista koskaan, mutta näin on kuitenkin käynyt, mikäli on Loikkasen tilastoihin uskominen. No niin, sieltä tuli vielä, että on voittanut tulokkaiden maalipörssi, eli siis ihmeiden aika ei ole ohi, hyvät kiekkojuniorit, jotka olette siellä kuuntelemassa joko radiolähetystä tai sitten katsomassa tällä hallin puolella. Mutta ylitit tuon merkkipaalun. Mikko Viitanen on ohitettu pisteiden valossa. Kuinka iso virstaanpylväs tämä on suuralle? No oli, tai tietysti jossain vaiheessa, kun rupesi sitä 20 kolkuttelemaan, niin mä Veikolle laitoin viestiä, että paljon se oli se sun pisteennätys, että vähän kyseltiin ja koputeltiin oveen ja sitten siinä ruvettiin lähestyä ja radiohiljaisuutta vähän pidin ja kyllä se seurasi, kyllä mä tiedän, että se katsoi, että kuinka lähellä mä oon ja sitten tänään päivällä laitoin viestiä, että kyllä mä sen yhden vielä teen ja niin se 2-5 tuli ja sitten voi parin kuukauden päästä, kun vietään saunailtaa, niin kuitataan, että hei Vekki. Se on. Mä oon jotenkin niin Mikko ylpeä ja iloinen kyllä tästä kyseisestä saavutuksesta. Tämä on jotenkin Jypi-historia yhteinenkin etu. Vekelle vaan paljon terveisiä, kun todennäköisesti radion välityksellä tätä kuitenkin kuuntelet tai sitten YouTubesta tai voit katsoa sitten huomenna. Mutta nyt ollaan puhallettu ilon kautta tämä runkosarjapaketti ja nyt sitten vakavuodutaan hetkeksi. Viikon päästä vähän reilu, 18.3. alkaa playoffit ja kotiedulla vastassa Lappeenrannan SaiPa. Minkälaiset on molemmilta ennakkotunnelmat? No varmasti tullaan kovaa menemään ja kamppailen lujaa ja siinä pienet asiat ratkaisee ja kova sarja tulee. Joo, ihan sama tietysti se fyysisyys ja semmoinen molemmilla pelityyli on hyvin pitkälti samanlainen ja tietysti hienoa, että pystyttiin toi kotietu saamaan ja saadaan aloittaa sitten perjantaina kotona, niin se oli iso juttu ja siitä lähdetään, että jokainen peli voitetaan, mutta lähdetään peli kerrallaan menemään eteenpäin ja siitä se lähtee. Sitten kysymyksiä pelaajille. Otetaan kiinni meidän tämän illan lähetyksen kantavasta teemasta. Tänään kannattajat katsomossa tekivät ehdottomasti tästä tapahtumasta sellaisen, mikä tuskin poistuu kovin monen pelaajan verkkokalvolta tai katsojan mielestä tai mitä tahansa. Kertokaa vielä vähän, miten noin pelaajina tuntuu, että tuollaiset päädyt molemmissa päissä, niin aikamoinen meininki tänään oli suoranainen urheilukulttuuriteko. Joo, kyllä. Tänään oli mahtava meininki molemmissa päissä hallia ja ääntä piisasi, että siellä meidänkin porukka yritti aaltoa lähteä tekemään ja aika lähelle puolta väliä taisi päässä sitä sivuun katsomaan, mutta oli kyllä meininkiä siellä ja sitten kyllä pitää iso hatun nosto tänne espoolaisfanien suuntaan nostaa, että kyllä pelin jälkeen niin kylmät väreet oli lähellä, että ei jopa tullutkin, kun sitä katsoi sitä niiden meininkiä. Ja tuolla vielä tänne kun käveltiin, niin tyhjä jää ja siellä hurras menemään, niin iso arvostus. Kyllä meidän fanit piti kanssa tänään tosi hyvää meininkiä, että niin kuin Juuso sanoi, niin ääntä riitti ja siellä oli mukavasti porukkaa hallissa ja kiitos vaan kaikille paikalle tulleille ja tukijoille ja tietysti toi niin kuin aikaisemmin tässä lähetyksessä kommentoin Espoo Bluesin fanitoimintaa, niin se on ollut kyllä iso hatunnosto ja respekti sitä niin kuin kannatuskulttuuria ja sitä niin kuin tunteella ja sydämellä elämistä mukana niin parhaimmillaan, että niin kuin ne lukee, että emme koskaan luovuta, niin se on kyllä ollut huikeeta. Mikäli Bluesin taru oli tässä, niin kyllä se lämpimissä tunnelmissa ehdottomasti päättyi. Kiitoksia täältä. Runkosarja vuosimallia 2015-2016 on saatu päätökseen. Playoff-pelit ne alkaa Synergia-areenalla perjantaina 18.3. Irtolipun myynti tuohon kyseiseen otteluun alkaa tiistaina 15.3. kello 9. Ja sen verran voi tässä jo luvata ennakkoon, että perjantain kotipelissä ennennäkemätöntä hubaa luvassa, joten kannattaa olla silloin paikalla. Hankin lippusi ajoissa. Nyt alkaa niin sanottu Jypinkylän kevät.